kaikki, me pidetään YK meidän isosiskon kanssa. Ja jos on tuolla, mä näytän naamaa. Mut joo, me pidetään YK ja... Me ollaan prinkkuja, mikä furkseen. Mutta siis me mennään kohta yömaastoon. Mun täytyy laittaa sukat, koska katso mun värpäitä. Kattokaa mun värpäitäni. Niin tolleen sukat. Mut me kuunnellaan nyt Billie Eilishin biisiä. Ja mä oon tämmönen megaforse. Ottakaa teki vähän. Ja siis me hankittiin meidän kanssa mätsäävät hupparit, niin mä oon tämmönen luurankohuppari. Tuolla on luurankohuppari. Mä haluan mitään haluaa. Tuolla ei oo luurankohuppari. No tämmönen huppari. Ja siinä on näitä paprika. Näitä oransseja. Mä syön tän. Joo. Mä syön tän maailman minimän mirun. Mä menen laittamaan sukat. Näin. Nyt meillä on sukat. Mulla on tämmöset upeat joulusukat, koska en jotain muuta. Mut me mennään nyt vaatteet päälle ja laitetaan kengät. Ja me lähdetään hakemaan hevoset tallista. Tää on aika synkkää. Mutta mun paita hohtaa vähän pimeässä. Mutta joo. Joo, meidän... No mä en nyt näitä räkkäriä. Mut meidän Enon kaveri tuli meille käymään. Mut mä laitan nyt kyllä salaman. Näin. Ja siis hepat on tossa meidän pyörii. Ja älä kysy. Tuolla meidän hepat. Joo, ei mitään. Missä, onks sulla oma puhelin? Okei, no tosta näkee vähän. Niin missä laittaa esteet? Mä haen hepat. Kielä sä voit mennä? Prisillä varmaan. Joo. Tai niinku, ei kun Ellalla. Joo. Mä haen Ellan. Ja mä en nyt mene salamalla. Ota, mä haen ehkä sen sitten eka, koska... Mä otan varmaan ukkosen, koska mä en oo ukkosen liian pitkä. Vielä. Mutta mä ajattelin, että mä voisin mennä lumilla, mutta sit mä kans muistin, että mä oon taas liian pitkä sille. Mutta ukkonen on tämmönen väänhäköppönä. Se oikeesti vaan seuraa, kun se viette. Mä voin hoitaa nää, niin meissä laittaa esteitä. Ai niinku tohon. Joo. Älä tee kauhean isoja, tai no saat päättää, mutta ukkonen on aika vanha, niin me ei varmaan hypätä sen kanssa isoja esteitä. Täällä on aika synkkää. Mä just muistin, että hoitotavarat on tallissa, joten mä menen talliin hoitaa. Mä laitan tallivalot. Mä laitan tallivalot vielä. Tiedätkö? Noin. Nyt tallivalot. Joo, mä menen hoitaa nää. Mä menen nyt laittaa noita esteitä. Niin mä menen nyt eka. Mä olin köyhä, niin tiputin ne tähän. Niin nämä tarvitaan. Ja tuolla menee yöperhonen. Ja sitten tämmönen pikku, koska siis... Otetaan nyt nämä pienet, koska noi kuitenkin menee. Tai niinku kuitenkin toi edessä menee tuolla yhdellä ukkosella. Niin mä en nyt tee mitään hirveän isoja esteitä. Että tämmösiä peruspieniä. Mutta ei tässä oikein mitään sen ihmeellisempää. Kun mä laitan vaan niinku esten näitä juttuja. Tää menee kyllä paljon lähemmäksi noin. Ja nyt se keppi on täällä. Mut niinku about näin. Niin. Joo. Mutta mä sain laitettua vaan tonne. joo, se haittaa. Mä vien hepat tähän ja mennään laittaa loput esteet. Tai no. Kanna se noi. Mä voin kantaa nää tikut täältä. Voidaan tehdä yksi isokin este.
Laitetaan se este lähemmäs tätä tallia. Ei kun itse asiassa... Joo, laitetaan se vähän lähemmäs tallivaloa. Eli niinku... Ja annaks mulle ne pienet tynnyt? Ai nää. Joo. Ne pienemmät esteet. Tehdään tästä kanssa semmonen vähän niinku kaksoiseste. Laita se vaikka tähän. Tollanen, mut vaan tuolla isollakin. Tähän. Tähän. Joo. Laita vaan toinen tohon. Tähän. Joo. Toinen menee niin. Näin. Niin. Mitä syy sun kaveri lähtee oikeesti hoitokaupassa? Jaksatko nostaa ton? Jaksaan. Okei, hyvä. Joo. Tähän. Joo. Mä haluan nyt heipaan. Moi Ukkonen. Pitkästä aikaa mennään taas sulla. Ukkonen kyllä varmaan suostuu hypätä ison esteen niinku toi. Mutta... Kai ihan vaan alkukäynnit mennään. Ja Ukkosella on aika pienet, mutta nopeeta. Askeleet. Nyt vaan mennään täällä. Ja me siis voidaan lähteä vaikka tän rinkulen jälkeen ravia. Jos vyötätte kameran. Joo. Joo, lähdetään vaikka nyt raviin. Ei se pieni este. Sika paljon oksia. Joo. Otetaan vaan alusta. Te voitte mennä eka, koska me ollaan vähän vanhempia. Tää on vähän vanha, niin tällä saattaa kestää vähän. Te voitte mennä ekana. Hyvin meni. Nyt voidaan kokeilla toisesta suunnasta. Ja nyt mennään ne molemmat. Ja mennään toi yksi vesieste kans. Joo. Tässä oli se vesieste. Hoplaa. Hyvä poika. Hyvä. Hyvä. Hyvä poika. Mennäänkö vielä kerran? Voidaan oota. Mun pitää ottaa oikea käsi. Mä en nyt hypännyt sitä. Mä menen nää pienemmät. Mennään nyt molemmat. Ai nyt samaan aikaanko? Okei. Tee nyt. Tää on sullaa. Kummasta suunnasta? No. En mä tiedä. Voiko se puhua täältä? Sä voit kuvaa. Okei. Kun menee eka. Ai niin kuin tuolla. Niin. Hyvä. Mennään vaikka vielä kerran. Sitten voidaan lähteä ottaa alku. Mun terveys katsotaan. Koska siis prinsess.
Mä muistan, oliko se eilen. Ella. Ella. Mä en muista, oliko se eilen mulla. Siis, Ella tiputti. Joo. Jaksatko? Ella taitaa olla vähän laiska. Jos se on vähän laiska, niin Syöt vaikka ottaa kamera ja löytyy ne niitä pienempiä. joo. Mutta mä koittelen kyllä ton ison. Mä otan vähän vauhtia täältä. Niin. Okei. Mä koittelen tuota isoa estettä vielä. että jos se toimii sittenkin. Että ei ole ihan paska idea. Noniin. Mitä vittua? Sori. Ihan hyvin. Mä suurimman osan legit kuvaan tän harjaa, mutta... Kyllä mä yritän nyt mennä vaan ton ison esteen, koska sit mä äsken pääsin sen sika hyvin. Nyt ne lähti. Okei. Nyt vähän pelottaa kyllä heppuja, mutta aivan sama. Kyllä ne se siitä. Mä menen kyllä toiselta puolelta. Mä menen vaan auton perään. Me lähdettiin auton perään. Mennään vielä. Tonne meni. Tonne aika lähelle päästiin. Laitan ne pausille. Okei, me vaan juteltiin yhdestä jutusta. Mennään ihan vaan käyntiin, ja kun me nähdään niitä esteitä enemmän, niin sitten me hypätään ne pienemmät. Ja ehkä se isompi, me ehkä hypätään. Joo. Me mennään ihan vaan käyntiin, ja sitten tuossa lähdetään ravissa nuo esteet. Jos me tätä esteiden jälkeen laukkaa. Me mennään ravia, sitten hypätään esiestä. Sitten hypätään ne 2 pientä, ja sitten me otetaan laukka ja se iso. Ja vielä ei näy. Eikä synkkää vieläkin. Täällä me mennään. Kattokaa taivasta. Ihan sikasiisti. Kuunnelkaa. Hyvä poika. Hyvä, tässä tulee vesieste ihan kohta. Me sonne nyt kun vesieste tulee. Nyt tulee vesieste. Hyvä. Nyt tulee nää pienet, mitä näette pienempien jälkeen. Just talokka. Hyvä. Me varmaan mennään toi isompia vielä löikö parit vientä ja sitten me lähdetään. Kato, Tallikista tuli. Pellaks! Pella! Oi, se karkaa joka videolla. En mä tiedä. Hop hop. Hyvä poika. Sori. Sori poika, sori. Mä vähän niinku ite kielsin. Hyvä. Mä vähän niinku ite kielsin tuolla pienemmällä sitten äsken. Joten sori poika. Vielä kerran. Sitten ihan vaan loppuravit. Hyvä! Hyvin menee. Hyvin menee. Tehdäänkö semmonen, että siirretään ne yhdet esteet ihan tohon. Se tulisi vähän niinku pitempi este. Eikä korkeampi pituuseste. Jos nää vielä jaksais. Me nyt päätettiin laittaa ne tälleen. Ja hypätään täältä suunnasta itse asiassa, koska saattaa olla vähän helpompaa. Hypätään niinku... Ja sit meillä on tää este vielä tässä. Mietitään sekin mukaan. Tästä tulee tää 1 vesieste. Ai niin, brrr. Mä penäytän. Se on nyt tommonen vesieste. Oota vähän. Mennään vaikka kumpi menee eka. No
Okei. Me tullaan perässä. Nyt tulee vesiste. Tämä yksestä. Hoppla. Hoppla. Hyvä poika. Hyvä. Hyvä. Haluais kuvata sivusta päin vaikka? Ota. Me voidaan kuvata. Hypätkää vaan. Joo. Aha. Ei haittaa. Me voidaan hypätä eka. Hypätään me tässä välissä. Vai tuutteko te vielä takas? Okei. Ota kamera. Mä nyt vaan kuvaan täältä takaa, kun te hyppäätte. Oota, mä tuun. Täällä ei näy hirveän hyvin. Niin joo, mut nyt sun naama ei näy. Joo, ne meni tonne sitten tosta. Pitäisikö? Oota. Niinku. Musta tuntuu, että on paljon helpompi toi pieni jähtä. Voinko itellä? Sä voit ottaa. Se on aika vanha, mutta se hyppää aika hyvin. Jalat on nyt korkeintuu. No niin, oota. Hypätään päin. Voit. Voitko mennä välissä? Voit sä kuvaa nopea. Mihin tallikissa kipeä puhuneena? Tuu vielä takaisin. Tuu vielä takaisin. Uudestaan vaan. Siis tästä tulee semmonen, tiiäks, että pystyy niinku hypätä sen, sitten toinen sillä niinku, että siinä on semmonen pikku väli. Tai niinku semmonen, että sen voi hyppää. Voidaan me silläkin tehdä. Noniin. Oi, mä otan vähän vauhtia. Juu. Hyvä. Mitä vittua? Kuvaa nopea tästä kun me tullaan. Hypätään toi edestä kanssa. Joo, mä kuvaan nyt vaan tän yhden esteen. Joo. Oota. Me päästiin toi yksi este kyllä. Mutta se oli vähän huono, koska siis mä meinasin lentää kyydistä. Joten se ei nyt ollut niin puhdas, mutta Jää se pas nopee tonne, niin keskellä video me tehdään Joo. uusi este semmonen pari. Oota. Me nyt otettiin hevoset tuolta ja me laitettiin ne tälleen, niin kuin enemmän väliin tohon. Ja sit tuolla tulee toi yksi ihan perässä. Niin nopea, kun tässä on tää valo. Niin oota. Joutuu vaan. Oota. Hauska kuvata vähän niinku tästä ja kattoo, jos se näkyisi mahdollisimman hyvin. Me voi tuohon sivuun vähän niinku. Ai niinku tähän vaan niinku. Näkyykö se vika äsken siellä kanssa? Ai niinku toi. No siis mun pitäis mennä lekin tänne. Oota. No mä kuvaan silleen vuorotellen, oota. Sitten toi ja sitten toi vika. Nää nyt vaan kyllä tosi huonosti, koska täällä on sika vähän. Tää on sika pimeetä niin. Ei haittaa, oota nopea. Meillä on vaan toi. Joo. Noniin. Este! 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 Joo. Este! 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 Ja tässä on vesieste, oota. Este! Ja sit vielä toiseen suuntaan. Vesieste! Puomieste! Toinen este! Ei ihan. Ruvetaanko siivoesteitä? Voidaan. Joo. Ja tää video oli aika lailla tässä, eikö se ole hieno? Mutta me hoidettiin hevoset ja vetettiin ne karsinaan. Ja joo, me tultiin nyt tänne päätalliin ja
meitä rupesi oikeasti kriippaa, niin meidän piti vaan hoitaa kaikki äkkiä. Meitä rupesi kriippaa, koska se, vaikka minne me yleensä viemme esteet, niin ihan kun mä olisin nähnyt siellä jonkun. Ja sit siellä hitsin tiellä, siellä synkässä. Jotenkin rupesi kriippaan oikeasti. Niin me nyt vietiin heposta tonne. Ja me varmaan tehdään Staralle semmonen pieni hoito, koska sä tiedät, Stara on vähän kipeänä sen kumpi vaan. On vähän kipeänä sen tapahtuman jälkeen. Niin me mennään nyt hoitaa sitä vähäksi aikaa. Ja joo, sä voit tulla mukaan. Joo. Ja me ehkä, tai no mä en oikein tiedä kummin, mutta äiti sanoi, että meidän ehkä täytyy myydä jopa pari meidän heppaa. Ja ehkä ostetaan uusia niillä, joten toivottavasti ei myydä, koska ne on meillä rakkaita. Mutta meillä alkaa käydä rahat vähiin, joten me mennään hoiteen sitä. Joo, heppaa. Tää video oli tässä.